saatana, mitä sä meidän vie? Tuota vähän stakkaa. Täällä on lohi kiinni. Onko meillä lohi kiinni? Joku kiveen ympärille pyöräyttänyt. Vittu jeppi. Eikö ookin? Onhan se. On. Tää on kiveen ympärille varmasti. Taittaa tulla ehkä. Otahan siihen se. Tulee se kaloo. Ei, on se vielä kiveen ympärille. Ajan pois.
siellä kala, mutta jossain se... Se on jonkun ympärin varma. No ei se oo edes. Ei oo. Se ei oo mun löyly näissä vavuissa. Elä ajan virtaa. Joo, otan mä taas. Se on kiinni. Se on varmaan että se on pyörässä. Miksi on sivu ylöspäin? Ei oo kovin kummassa. On virkki. Niin se on, kato plaanari nähä se. Eikä oo mitään. Tuommoinen peruspätikki. Pesulle, että oli kyllä todella erikoista, kun ei tullut. Siis todella on. Papitahan vielä. Todella erikoista.